Ihan, että ollaan taas lähellä. Mikä on tila? Kyllä on todella hyvä fiilinki. Kurtemme on matkalla kohti Loksaa. Olemme jo perinteeksi muodostuneella matkalla tänne Loksaan, sinne Loksaan. Vesisade on saatellut meitä alusta saakka tälle matkalle. Pidetään näitä Jumalan sateina ja odotamme suurella innolla tätä matkaa. Ajan tietetys on tämä kenttä. Tärkeää on, että olkapäätä tarjotaan. Eikä seikkailua mitata toi kilometreillä. Aikataulut suunnat ovat suuremmissa käskissä. Vaihdan niin kiehtovan ja jännän luoda meille lain. Siellä kukkus myöskyn jälkeen sateen. Mikä sun nimi? Mä tulin tänne portaille piiloon, ettei se hyökkää mun kimppuun. Ei se pelkää mua yhtä. Nyt lähti. Teitä se pelkää. Mikä on sun nimesi? Tuu tänne. Tänne nyt vähän meitä kattoo tuntiin. Tulkaa vähän peremmälle tänne ihan reippaasti. Kyllä. Jaa, mie voisin vaikka muutaman sanasen sanoa, kun hän tuli nyt näitä nuoriakin kuuntelemaan. Eli minä olen Pyhäjärven Tanja. Tässä on Pyhäjärven Eeva-Mari. Reetakin on jossakin. Joo, Reeta lähti käymään. Joo, Reetakin tulee kohta. Ollaan laitettu tämmöinen pienimuotoinen näyttely tähän esille. Saatte katsella vähän, minkä näköisiä töitä me on täällä tehty. Tässä pöydällä löytyy sitten pieni esittely meistä kaikista. Täällä on 4 henkilön käsitöitä esillä. Eli minun, Eeva-Marin, Reetan ja Pyhäjärven Leenan töitä. Ja Eeva-Mari on hyvin pitkälle tehnyt täällä näitä painotöitä, mitä näkyypi. Ja minä olen itse nykyään painotun enemmänkin näihin valokuvausjuttuihin ja sitten noihin käsin tehtyihin kortteihin. Ja olen harrastanut jonkun verran maalaushommia. Olen maalannut silkkiä, posliinia, öljyväreillä, akvarelleilla, mutta nykyään sitten noissa korttihommeissa käytän semmoisia musteita, joilla maalaan. Ja koska on kotiäiti ja aikaa on aika vähän, niin sitten nuo kortit on semmoisia näppäriä tehdä, että ehtii siitä lastenhoidoltakin niitä tehdä. Ja Pyhäjärven Leena on erikoistunut hyvin pitkälle sitten noihin nahkatöihin. Hänellä on oma käsityöyritys, Sompion nahkatyöt, ja pääasiassa käyttää poron nahkaa, jonkin verran myöskin hyljettä ja sitten näätää. Ja Leenalla on sillä lailla kivasti täällä noissa käsitöissä, että tavallaan kaikki raaka-aineetkin tulee täältä paikallisesta metsästä ja näin, että yleensä ne näädät ja muut sitten sukulaismiehet pyytää ja Leena sitten muokkauttaa niitä nahkoja ja näin, että ne on ihan alusta loppuun saakka tosiaankin käsin tehtyjä.
Et ei ole mitään teollisesti valmistettuja osioita, vaan kaikki on sitten hänen tekemiänsä. Ja sitten täällä tietenkin tehdään vöitä, lapinvöitä, joita käytetään. Varsinkin miehet tykkää käyttää noita lapinvöitä, että siinä on sitten puukot roikkuu tuossa. Ja porometsässä kun ollaan, niin talvellakin se on mukava laittaa tuohon kelkkatakin päälle se vyö, niin sieltä ei pääse tuuli puhaltamaan alta. Se lämmittää yllättävän paljon. Entisaikaan on tietenkin ihan käytetty lapin pukuja ja niissä on ollut ne vyöt. Mutta nykyään niitä lapin pukuja, verkasia pukuja ei enää työvaatteena käytetä, vaan ne on ihan näitä koretekspukuja, kelkkapukuja, mutta se vyö on niinku säilynyt. Että poromiehen yleensä tunnistaa siitä, että se vyö on sitten vielä siinä vyötäisillä kiinni ja siinä on yleensä kaksi puukkoa vähintään. Toinen on semmoinen pienempi puukko ja toinen on isompi puukko ja sitten miehet vielä hyvin paljon pitää mukana sitä leukkua, eli semmoista isoa, joka toimii vähän niin kuin kirveenä sitten osittain. Ja karvakengätkin on tuossa esillä, ne on minun tekemät, minä olen tehnyt ne itse asiassa silloin, kun olin tuolla länsipuolella asustelin, meidän puolella on, meillä ei ole ihan niin teräväkärkiset nuo nutukkat, nuo karvakengät, että nuo on tehty sillä länsipuolen mallilla. Paulanauhat on myöskin tuossa karvakengissä, niitä kudotaan, naiset on kutonut iät ja ajat. Siinäkin on erilaisia tekniikoita, on poimintatekniikkaa ja sitten on ihan semmoista normaalia kutomistekniikkaa. Jos te haluatte jotakin kysellä näistä tai olette kiinnostunut, niin kyselkää ihan vapaasti meiltä. Ei muuta kuin tervetuloa ja olkaa hyvä, katselkaa minkälaisia töitä täällä on saatu aikaiseksi. Se on varmaan moni kiinnostunut, mistä paikasta noi marjat on löytynyt. Hillat! Hillojahan löytyy täältä perältä erittäin hyvin joka vuosi, kun vain tietää ne oikeat paikat. Juuri niin. Että niin täytyisi olla kartta, että se tahtoo olla sillä lailla, että kun tällä perällä on paljon noita poromiehiä ja ne kulkee tuolla ettotöissä sitten ympäri vuoden, niin ne sitten siinä laittaa vähän merkille, että missä ne hyvät hillapaikat on. Ja sitten täytyy kyllä ihan rehellisesti sanoa, että minä esimerkiksi henkilökohtaisesti en viitsi mennä poimimaan, jos ei ole poimittavaa. Että minä menen aina sitten semmoisen hillapeltoon. Minä oletan, että se mieheni kertoo minulle sitten sen hillapellon ja sitten minä käyn siitä noukkimassa ne, että en jaksa sieltä täältä alkaa poimimaan. No, kuinka sitten, saako isäntä kunnolla sitten naispuja, jos se on saanutkin sinulle sen vähän huonon pellon emännälle? Joo, kyllä minä sitten kommentoin. No, eikö niitä nyt olekaan tämän enempää? Kun meillä on sillä tavalla. Joo, se on järkeä. Niin, kyllä se vähän tahtoo. Vai ei ole tarvinnut siellä vai? Joo, minä olen itse kaikki. Ei välttämättä. Se riippuu ihan monistakin tekijöistä. Täällä on sillä tavalla, että yleensäkin tuo allas on aina merkittävä. Play the fife lowly. Play the dead march as you carry me along. Take me to the green valley, there lay the sod o'er me, for I'm a young cowboy and I know I've done wrong. We beat the drum slowly and play the fife lowly. Mihin ollaan menossa, ketkä on menossa ja miksi? No niin, ihan lähelle sitä kameraa. Lähdettiin nuorten kanssa vähän liikuntapainotteiselle retkelle kohti Lapin ihanaa luontoa. Täällä on meidän matkassa erinäinen joukko, erinäisiä ihmisiä. Ja juuri kohteemme on nyt luontopolku, nimeltään luontopolku. Ja tuolta on ilmeisesti alkupää. Siitä ei ole suunnasta tietoa, mistä siitä lähdetään, mutta sinne päin se on luontopolku joka tapauksessa. Että näin. Luontoa todennäköisesti. Kiitoksia. Mä astin sulle vuolen veden. Se oli vaan kivennä se vesi. Oh, Franssin repussa. Mennään kertomaan taivaan tulestaan.
Joo, tervetuloa tosiaan Jyrin luontomatkoille ja päästiin tänne kohteeseen ja niin kuin näkyy, tunnelma on tiivis täällä tolpon päässä ja voi vähän kertoa, että mitä tässä näkyy. Tässä on Lokan tekojärvi ja tuolla vastarannalla tuo isompi kukku ja se on Venäjä ja tuo vähän laakeempi tuo toisella puolella on Ruotsi. Ja että tota niin, tässä oli tää iso joukko, saatiin vihreän viime ankara patikointi asfaltoitu reitti loppuun saakka. Ja täältä löydetäänkin tämmönen ammattikuva ja Juha Koivisto, niin miltä nyt tuntuu, että kun löydettiin tänne perille ja voi katsoa tässä Ruotsia ja Venäjän rannikkoa. No niin, tosi hieno fiilis on kyllä. Että ei muuta, että tilausta vaan, että ei ole kovin kalliita matkoja. Kiitos. Seuraava kamera, Erkki. Paikka. Ja tää oli tämmönen joo. Jumalan jo tietä avaavan. Tuulee,
pyydettiin selostaa, mutta mä en tiedä mitä mä selostaisin. Sanaton olen tästä luonnon kauneudesta. Mitä nyt tuolla teit? Meillä on ne kuvaussessiot siinä, että vähän ekstremehenkisiä kuvia niin otettiin. Varmaan kiihni ja vapaasirokunnan nettisivuille. .net. Siis mikä se oli? www.kihnionvapaasirokunta.net. Eikö sitä ö-pilkkua tuu piste? Ei kannata laittaa. Miksei? Interweb ei tunne kyseistä merkkiä. Aha, kiitos.
Täällä on ihana, kun saa niin komian kuvan. Täällä on niin ilosta väkeä, että oikein tiedä, että mitä sanois. Suoraan loka kaupasta. Käykää ostoksilla. Niin. Pappa maksaa. Niin. Pappa maksaa. Minä maksan ihan mummo itte. Voi mamme, miehve ei yksin tunne vaan teltta. Niin, mä tuo Markku. Iso paketin yksin vei. Niin siellä Paula on kuvattu niin kauheasti. No niin, Paula. Mä oon yrittänyt sen iän jo, että mä en enää kaipaa kuvauksia. Ei, Paula ei puhu ihan totta muuten. Tunnen hänet tarkalleen. Hän nauttii, kun häntä valokuvataan. Kuvaa vanhempaa sisältä. Ei todellakaan, älä vaan, se on järkyttävää. Vastaan Railalle, missä asti Hanski menee. Mulla sanottiin, että Pihtijoella. Mä tuolla Vaarassa kävin ja siellä oli näitä täkäläisiä miehiä, jotka kehuvat, että se on Pihtijoella, mutta mä en nyt osaa sanoa, missä Pihtijoki on. Ilmeisesti Suomessa. Missä te kävi? Poro. Oli tuota porokattu. Ei, Maja. Voi tiekko kuule. Viime viikolla ne oli Erkin kanssa uitetut siijat. Oliko poro ihana? Eikä mitään. Se on oikein niissä. Ne oli silloin lakassa. Erkillä on pieniä rasioita, lakkarasioita. Se sanoo, että sano niille, että tämä on 10 kappale, että on tulla ostaa heille. Se oli nytkin käynyt Erkin lakassa. Joo, niitä se nyt siellä kauppaa. Vuokstävässä lapsien katsoo minun pieneen, minne kömpin vaan.
sinä olet hoitamassa. Onni täällä vaihtelee, toivoani sä suojelee. Aina vaan yksi säkeistö. Seuraava toivomus. Missä Eeroon? Se ei menikään. Onko Eerosta laulu? Se on semmoinen laulu, mistä mä puhuisin, mutta... No mitä tuntuu Anttikin hyvästä? Niin, no... Kerjoks syvimpiä tuntoja. No täytyy sanoa, että nyt pikkuhiljaa rupeaa niinku tuntumaan siltä, että tulee niinku maan pinnalle, mutta kyllä ensimmäiset päivät on sillä ollut vähän niinku sellainen, että onko olla ilmassa vai maassa. On ihan semmoinen sekava tunnelma. Sielu ei ole ihan niin. Ja meillä oli siellä sitten, kun me 2 viikkoa sitten lähdettiin, niin meillä oli 3 lähtöjuhlat jokaisessa eri työpisteessä. Ja sitten me siellä itkettiin ja oli oikein semmoinen lämmin. Ja toisaalta teki aika mukavaa, kun ne jäi itkemään sinne. Oletteko rehellinen? Ja luvattiin mennä käymään. Ja kyllä se on suuri muutos kuitenkin. Mutta kyllä me koettiin, että se on nyt meidän aika jo palata tänne kotimaahan ja jättää se työ toisille jatkamaan sitä työtä. Että tuntui, että Jumala kyllä johti sinne hyvät työntekijät ja nämä työjatkajat. Mm. Ja me täällä nyt vielä sitten etsitään vähän paikkaamme ja kyllä me uskotaan, että se löytyy. Nyt me asutaan siellä Oti ja Timon puutarhamökillä, mutta kun talvi tulee, niin kyllä me sitten muutetaan sieltä eri paikkaan tai sillä lailla, miten Jumala johtaa. Ja nyt tämä tuli niin äkkiä, nyt täytyy sanoa, vaikka mä en koskaan tykkää tuommoisesta sanasta, että tämä tuli äkkiä, mutta nyt mun on pakko sanoa sitten, että tämä tuli aika äkkiä. Miten sä tykännyt Lokasta? Lokas, tämähän on tosi hieno. Tämä on vähän samantyyppinen paikka kuin siellä Espanjassa on se Vites, mikä on oikein kanssa semmoinen pieni kylä vuorten keskellä ja siellä asuu vaan tuommoinen 30 ihmistä. Ja siellä on niin semmoinen syvä rauha ja erilainen, että kun sinne, monta kertaa on sinne menty vähän niin kuin lepäämään ja lomailemaan, niin se on ihan niin kuin se olisi eri maailma. Että se on, tämä on vähän nyt niin kuin samantyyppistä täällä suomalaismaiseman keskellä. Onko se eka kertaa nyt Lomassa? Nyt on eka kertaa, enkä ole koskaan ennemmin ollut. Enkä Lapissa ole käynytkään kuin pari kertaa ennemmin. Mutta en tällä seudulla ollenkaan. Että ihan mielenkiintoista ja kauhean mielenkiintoista olla tää kihniöläisten porukan mukana. Kun tavallaan tää on niinku omiensa parissa olisi, mutta kuitenkin ollaan niin kauan oltu niinku erillä, että on kiva taas niinku tutustua uudestaan tähän. Mutta voi olla ihan niin kuin oma itsensä, ettei tarvitse niin kuin kauheasti pitää naamareita. Että voi ihan ottaa naamarit pois. Ei tarvitse jännittää meitä. Ei kauheasti. Jännitäksä joskus sitten? Teitä? Ei, mutta yleensäkin. Mä en ole ottanut vaan naamareita. No en mä enää ne vanhempana. Nuorempanahan mä olin todella kova jännittää ja 20-vuotiaana varsinkin, niin oli tosi suuria probleemia, kun mä olin niin kova jännittää, mutta ei sitten. Silloin kun Olavi oli kiikarissa. Ei! Pentti! Ei. Se oli jo sitten sitä ennemmin. No. Että se vei viimeisenkin naamarin. Hyvin mielenkiintoinen asia. No. Jukkaa ja Pekkaa teille ei ole, mutta ei se miten. Niin me mentiin sinne kalasatamaan. Jukka pyysi, että mennään kävellen. No mehän olemme nuoria miehiä ja mekin kävelemme sinne. Tultiin tuolta 0,5 kilometriä jo moneen kertaan ja sitten lähdettiin tästä ja mahdollisimman oikoseen. Ja sitten kävi niin, että me ihailtiin siinä Hanskin venettä ja siinä oli niitä muitakin. Ja haskasimme aikaa tietämättämme ja ihmeellistä tämä kyläpäällikkö ja sen kalasataman vetäjä ajaa autolla siihen. Ja... Kuka se kyläpäällikkö? No mä en tiedä kuka se on, mutta se siltä näytti. Niin ei, kun se oli Jukka tiesi, että se on. Mehän kohteliaasti esittelimme itsemme ja mentiin, hän aukasi meille ovet kaikki.
kaikkia esitteli taloa meille, kuinka he tekee täällä jäätä itse ja perkaa ne kalat, niitä laitteita ja vehkeitä. Oikeastaan varmaan joka huone käytiin, mitä he käyttää siellä ja siihen tuli työtä. Oliko siellä niitä kalan perkaajia oli, ja vireraajia? Oli, joo. Niin tuli mieleeni sitten, että niin me olimme oikealla hetkellä oikeassa paikassa, niin me pääsimme tutustumaan siihen taloon sisälle. Ja näinhän se on Jumalan valtakuntakin, että kun me olemme silloin siinä paikalla, kun Jumala meitä kutsuu ja me emme sisälle Jeesus ovesta, niin totta kai meille avautuu Jumalan todellisuus. Ja se ei avaudu meille sillä tavalla, että me omistasimme sen kertaheitolla kaikki, vaikka me niin sitten kuitenkin teemme sen. Jumalahan meille antaa, mutta me kasvamme siinä Jumalan läheisyydessä olemalla hänen asiallaan ja hänen näissä tilanteissa, mikäli se meistä riippuu. Niin tämä on semmoinen mielenkiintoinen asia, että niin kuin me oltiin siellä Kanarakki, ja sitten kun tultiin sieltä pois, niin lääkäri sitten kysyi, että mitä te siihen teitte? Niin se kysyi suoraan multa, että mitä te sieltä haitte? Jotenkin siihen tyyliin, kun yleensä mä avoimesti keskustelen näitä, on se lääkäri tai lukkari, niin se on samalla linjalla, ne on kaikki mun kanssa. Niin mä sanoin, että se osoittaa vaan sitä, että me oltiin oikeassa paikassa oikealla hetkellä hän. Mitenkä niin? No kun siellä oli viimeiselle matkalle lähtevä veli, niin vaikka minä en siellä sairaalassa käynyt, mutta Tuomas kävi toisen veljen kanssa, niin he sai siunata sen iäisyysmatkalle. Mä nyt kerroin näin. Niin sen tähden olimme oikeassa paikassa oikealla hetkellä. Että nämä on niitä tilanteita, että vaikka se meistä ei tunnu aina siltä, mutta kun on iäisyydestä kysymys, niin se on tärkeää. Ja ne on hyvä sanoa ihan niin, että on se tosiaan lääkäri tai lukkari tai kuka tahansa, jota me ei ehkä pelkäämme, mutta kun Pyhä Henki antaa meille rohkeuden, niin siinä ei sitten tule näitä arkailtua eikä ujosteltua. Sitä täytyy sanoa, muuten ne ei kuuntele ollenkaan. Mm. Aamen. Että tämmöinen tilanne tässä näin lyhyesti. No. Eikö olisi erikoista ajatella sillä tavalla, niin tähän kalasatamaan edelleen, niin, että Jeesushan kulki paljon kalastajien kanssa. Että jos Jeesus olisi nyt, hän menisi kalasatamaan kalastajien pariin. Kyllä. Meillä on paljon vertauksia kalastajista. Mikko heitti meidät tänne ja sitten Raimo Hyyrensatsiin ja
sitten toi tuo Jukka toi Raimon veneellä yhden satsin ja sitten mä tulin, niin sootiin neljällä veneellä, sootiin porukka tänne. Särkeä ja pientä ahventa ja sitten säynäveä ja sitten tota sulukavo, kaikki on serostakavo. Läpäjä siellä särkeä ja pientä ahventa. Ja sitten tosiaan tämä siika. Kyllä mä kerkiän. Ajatelkaa näin upea päivä. Tuuli edes käy. Tämä on Eerikki kalastanut nämä kalat ja jemmannut kuule. Ihan teitä varten nyt, että siitä syö. Kuule, onko nämä jo tässä reunalla? Tämä on kuule. Onko tota niin, siinä Saara seuraava vai? Kaveri käy siellä monta vuotta käy Kyllä sä näet, nyt sä näet Jarmo, että mä olin kohtelias vain. Mä katson sen kunnian, tota niin, tässä niinku pelasti. Että mä nyt neuvon. Ei tietenkään, miten nimen? Ei pois. Kyllä hyvä on. Uskova olla semmosia ajatuksia. Tommosia vaaleita kiveitä on. Ja nyt nälkä väliin on, kun vatsa ihan täynnä. Niin. Siikaa syön ensiksi niin, että... Pidetään. Niin, ajattele, kun 5 kiloa meni siikaan, että humahti. Joo, joo. Tuossa on lähtenyt kiveen aikoinaan, mutta se on pidätetty, se ei silloin toiminta. Tämä on pintalappu kohdallaan, kun Vantaa K-kaupassa menisi hakemaan tämmöistä kiveä. Oho, niin. Kuka nyt osti kohkulle? Onko kahvia? On... Pitääkö Haski keittää kahvia vielä? Ei. Kyllä mä keitän vai juotte? Ei. Jukka, ostiko tuo Mika tuommoista kiveä lavallisen? Osti jo ja teki uuni. No niin, minä muistan, että joku osti ja se oli tää, ruvettiin tutkia se tuolta kotosi. Ai hyvä. Ja se osti sen Mikki. Periaatteessa tänne taakse ja...
heippa, heippa. Heitä perheemään, kun lähdet. Heitä perheemään, kun lähdet. Ei tämmöisellä nuhapumpulla pitää perheemään. Vaan vähän tarvitsisi olla tehokkaampaa. Sata hepparen olis. No, kyllä se tosi. Sitten vai keräilee vehkeä pikkuhiljaa, pikkuhiljaa.
ja rauhaa ja tervetuloa tänne Lokan kylälle. Meillä on mukana, kun me lähdimme tuolta Kihniltä, niin meillä on mukana erittäin hyviä uutisia. Meillä on mukana ja asianamme kertoo teille evankeliumista, joka on ilosanoma. Minä itsekin olen sen kokenut. Se ei ole surusanoma. Monta kertaa voidaan ajatella, että okei, se on sitten vanhana, kun ei enää askeleen mittaa kuin muutaman tuuman, niin sitten on sen aika uskon asioiden ja hengellisten asioiden aika, ja Jumalakin tulee mieleen vähän enempi sitten siinä vaiheessa. Muutenhan se on tuo kaukana jossakin pilven reunalla, mitä tarvitaan vain silloin, kun on häitä ja hautajaisia. Mutta kyllä se on kumminkin niin, että kun se ihmisen muuttaa ja se tulee tuohon omalle kohdalle ja saa kokea, kuinka Jeesus antoi synnit anteeksi ja elämä muuttuu, niin kuin se minullakin muuttuu, niin siitä tulee valtava ilosanoma. Ja se on niin totaalinen muutos, että sitä ei oikein tahdo pystyä olemaan niin kuin siitä puhumatta, kun se oikein ihminen saa kokea. Ja puhun nyt lähinnä vain niin kuin omasta puolestani, ja varmaan ne kaikki voi yhtyä, jotka tässä on kuulolla ja ovat sen kokeneet omalla kohdallaan, kuinka ihminen, kun se muuttuu sisäisesti, kun se on syntinsä anteeksi ja se huomaa, että hän on armosta pelastettu siitä päivästä lähtien, kun tekee sen päätöksen ja mielen muutoksen, että lähtee seuraamaan Jeesusta ja lakkoa tekemästä synnin kanssa kompromissia, niin elämä muuttuu totaalisesti. Ja niin se muuttuu minunkin kohdalla ja meidän kaikkien kohdalla se muuttuu, jotka vain sitä halutaan. Ja varmaan tosi monien kohdalla se on muuttunut, mutta jos joku on ennen kuuluvilla, että ei ole vielä sellaista muutosta se on kokeen, niin kerittää kaikkia, nyt on tuhannen taalan tilaisuus. Että ei uskoa voi ottaa vastaan, että minä sitten kun itse haluan, vaan se on sellainen asia, että kun Jumala kutsuu, niin silloin kannattaa pysähtyä ja kuunnella Jumalan ääni, vastata myönteisesti Jumalan kutsuun, siihen pelastuskutsuun ja myöskin siihen kutsuun, mitä Jumala antaa uskoville hänen työssään, hänen valtakuntansa työssä palveluun. Eräänä aamuna siellä luettiin tällainen kohta roomalaiskirja 5. luvusta, jossa sanotaan, että tuskin kukaan haluaa kuolla edes nuhteettoman ihmisen puolesta, hyvän ihmisen puolesta, joku ehkä on valmis antamaan henkensä, mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun vielä olimme syntisiä. Ja mä rupesin sitten ohjeiden mukaan miettimään sitä, että olenko syntinen, ja ymmärsin, että olen. En tuntenut mitään semmoista hirveätä synnin tuntoa, tai semmoista pahaa oloa siitä, että on tehnyt väärin, mutta kyllä mä 10 käskyä tiesin kuitenkin kouluajalta ja ymmärsin, että en ole lepopäivääni pyhittänyt, enkä ole sillä tavalla elänyt niin kuin niiden mukaan olisi pitänyt. Ja sitten rupesin miettimään, että olisiko minä valmis kuolemaan jonkun puolesta, koska se tuntuu niin kuin käsittämättömän, että mitä se tarkoittaa, että Jeesus on kuollut minun puolesta, mitä, niin kuin, miten se liittyy tähän asiaan ja miksi näin piti käydä. Ja mietin, että no, olisinko minä nyt sitten valmis kuolemaan jonkun puolesta ja ajattelin, että no ainakin sen ihmisen täytyisi olla todella tärkeä. Sen elämällä pitäisi olla suuri merkitys ja sen pitäisi olla mulle hyvin rakas. Ja silloin niin kun Jumala kosketti mua ja mä tajusin, että Jeesus on kuollut minun puolesta, niin minun elämäni täytyy olla Jumalalle tärkeä. Mun pitää olla hänelle, siis niin kun mä oon hänelle erittäin rakas ja mun elämällä on merkitys. Ja se sai mut tekemään sen päätöksen, että mä rukoilin siellä Etelä-Ranskassa, että rakas Jeesus, jos oot olemassa, tule kanssani Suomeen. Ja se oli sellainen rukous, joka muutti mun sisimpäni. Sen rukouksen jälkeen nukahdin sinne kirkon lattialle, mutta kun heräsin yöllä, mä tajusin, että se rauha, mitä siellä paikassa oli ollut, niin se ei enää ollut ulkopuolella, vaan se oli mun sisimmässä. Sun omais olla, mä sain ihan uuden, on riemu altus
tunnistamaton, kun siellä kerran laulan laulun uuden. Sun ristikuulas laulumäe on, en maailmassa harhatessain siellä. Mä koskaan löytä voinut rauhaa sun, oot vaeltajan lohtu elon tiellä. Oi kiitos Jeesus, kun sä olet mun. Paavalin kirje roomalaisille, niin me ollaan saatu nyt täällä yhdessä olla, niin tässäkin lukee, että se on, että me yhdessä ollessamme virkistyisimme yhteisestä uskostamme teidän ja minun. Ja me saadaan todella virkistyä myös täällä, ja, mutta tärkeintä on, että me saadaan olla tätä evankeliumia tuomassa tänne Lokan kylälle. Joskus tunnen sen. Kaipasin, että onko olemassa sellaista elämää, joka on voimakkaampaa ja parempaa kuin mitä tämä maailma antaa. Ja en oikein osannut sitä rukoillakaan, enkä pyytää, enkä tietää, että miten se on ja miten se tapahtuu. Ja ennen kaikkea pelkäsin, että minua ei Jeesus voi enää pelastaa. Ei ole mahdollista, että hän voisi minut pelastaa ja voisin tulla uskoon. Mutta eräänä helmikuisena iltana 20-vuotiaana kuuntelin tavallista tupakokouksessa nuorten todistuksia, lauluja vuorotellen. Tajusin, että tuohon se, mitä mä kaipaan. Tuossa se on, että Jeesus, voitko sinä pelastaa minutkin? Ja tunsin oman syntisyyteni ja kaiken mahdottomuuteni. Ja voi sanoa, että olin kulkemassa tuolta tietä, josta sanotaan, että se portti on avari ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Olin tuolla tiellä tarkasti ja tiesin, että eräänä päivänä minulla ei taivaan portit aukea, jos kuljen tätä tietä. Mutta siinä iltana, kun kokous jatkui ja jatkui, Jumalan henki osasi tulla pohjalaisenkin miehen sydämeen. Olen Lapualta kotoisin, sieltä syntyisin. Ja hiljalleen Jumalan rakkaus alkoi koskettelemaan minua. Tajusin, että minullakin on mahdollisuus, mutta voiko Jeesus antaa minun syntini anteeksi kaikki? Ja voiko hän pelastaa minut kokonaan niin, että olen taivastiellä ja voin oikein iloita ja riemuita siitä, että saan olla Jeesuksen oma. Ja kun ilta kului, niin siinä illan lopuksi sitten nuoret tulivat kyselemään meiltä, mitä meidän elämämme kuuluu. Haluaisiko joku antaa elämänsä Jeesukselle? Olin tehnyt jo sydämessäni päätöksen. Minä haluan Jeesus antaa elämänsä. Yksi rohkea nuori kysyi, mitä haluaisitko sinä, en muista käyttikö etunimeä. Olin päättänyt, minä haluan, jos vain Jeesus ottaa vastaan. Ja kiitos Jumalalle. Asia on näin ja totta. Aamen. Ja täällä Jeesus koskettaa sinua. Elämäsi kivuissa ja asioissa antaa syntisi anteeksi, uudistaa sinut tänä uutena. Ja myös parantaa sairaudesta, kunnia Jumala. Herra, näet kaikki kädenkootukset, tiedät mitä niihin taakse kätkeytyy. Kiitos, että elät ja liikut täällä. Sinulla on voima ja valta pelastaa, antaa syntejä anteeksi, uudistaa, kirjoittaa nimi elämänkirjaan. Herra, kiitos, että sinä olet tullut sitä varten, että jokaisella, olet tullut tekemään tyhjäksi perkeleen teot, ja jokaisella, joka sinun usko, olisi elämä ja autuus. Ja jokaista sinä kutsut ajallasi, Herra, sinulla on omat etsikkoaikasi ja päiväsi, jolloin sinä kutsut. Ja tänä iltana sinä olet täällä ja kutsut jotakin elämään sisälle. Kiitos, Herra, että sinä liikut täällä henkilöltä. Ja katso sinun, sinä saat kohdata sinua, sinulle annetaan kaikki synnit anteeksi, kun sinä lähestyt Jeesusta.
sinulle sinä saat uskoa Jeesuksen nimessä ja veressä syntisi anteeksi ja pääset elämään sisälle ja kohtaamaan Jeesuksen. Herra, sinua siunatkoon ja näemme taivaassa, kun seuraamme Herraa. Aamen. Aamen. Sieluhoitajan puheille, niin sä voit tulla tänne etupenkkiin istuun, on asiasi mikä hyvänsä, niin tervetuloa, Herra haluaa kohdata sinua. Tässä on etupenkkejä vapaa. Pysäkille, älä luovuta, ota vastaan Jumalan taisteluvarustus ja luota häneen. Älä anna periksi, me hiljennymme tässä rukoukseen. Ja sinä, joka et vielä tunne Jeesusta, ota vastaan Jeesus, tunnista hänen juonensa. Ajattele, että sinä voit tänä iltana hiljentyä Jumalan kasvojen edessä. Ottaa Jeesuksen anteeksi antamuksen sydämesi. Kaikille. Ja tervetuloa tähän nuorten iltaan, vai miksikä tätä sitten sanotaan. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita, oli ikäsi sitten tosiaan se 100 tai alle, niin oot ihan rauhassa penkissä ja nautit koko tilaisuudesta. Kuinka kauan tämä kyläkauppa on toiminut tällä paikkakunnalla, ja sitten jos oot oikein pro, niin voit vielä sanoa, että kenenkä suvulla tämä on ollut sen ajan ja monennessako polvessa? Kihniöläiset, olkaa hyvä. Osaako kukaan vastata? Joo. No, tilanne vastaus menee näin, ettei kauhean tarkasti tunnu tietävän, niin 57 vuotta on ollut Kavakan suvussa ja kolmannessa polvessa. Pentti meni melkein lähemmäksi, niin annetaan Pentille tämä kitara. Se on pelimanni miehen. Ja haluaisinkin vähän haastatella muutamia nuoria ja pyytäisin, että Anssi tulisi tänne lavalle ja Jyri voi tulla kans siitä. Ja Ella ja Anmaria.
Voitte vaikka järjestäytyä niin mikrofoniin taakse ja valmiiksi, niin saadaan siitä hyvin teidän äänet kuuluville. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu, ja voidaan tästä aloittaa vaikka naisista tietysti ensin, että mitä pidät Lokasta? Tosi hieno paikka ja mahtavat noi tunturit tuolla, mitkä näkyy, ja mahtavia ihmisiä. On kyllä kiva, toi on hieno järvi. Sitten toi juuri noi tunturit. Ihan mahtava tämmönen viehättävä pieni kyllä, ei toista Suomen päällä. Parasta ajanpiirrettä. Selvä. Mikä on ollut hienoin kokemus tai joku hienoin asia tällä retkellä? Otetaan vaikka naisista tietenkin. Ehkä kavereiden kanssa, kun ollaan juteltu ja tuo menty pitkin miettiä. Joo, löysitte silti takaisin. Tutustunut uusiin ihmisiin aika paljon ja sitten täällä on niin hienot maisemat, niin niitä on kiva katsella ja rupatella siinä. Lämpimät ihmiset ja maisemat. Joo, ihmiset on tosi semmosia vieraanvaraisia ja luonnon purot, niissä on mukava kalastella ja sielu lepää ja järvi on semmoinen erittäin hieno. En voi sanoin kuvailla. Selvä. Mä oon nuorten työssä mukana ja oon huomannut, että tekin olette hyvin mukana meidän toiminnassa ja haluaisin kysyä, että mitä Jeesus merkitsee teille? Otetaan vaikka tästä Jyristä. No, kaikkein ensinnäkin hän on mut pelastanut ja hän on mun elämän Herra ja mä haluan hänen uskoa ja hänen luottaa. Ja hän on mua tähän asti johdattanut ja nämä kaikki vuodet ja oli elämässä mitä hyvänsä, niin mä voin aina kääntyä Herran puoleen ja pyytää apua ja aina on sitä saanut. Halleluja. Jeesus on syy ja tekijä, miksi mä seison tässä. Se on mun elämän tarkoitus ja kaikkien tulee vaikeuksia ja muuta, niin se auttaa aina, se mikä muu. Se on mulle kaikki, niin kuin just pojat sanoi, että se on niin tärkeintä ja siihen voi aina turvata. Ja no mullekin Jeesus merkittää ihan kaikkea, että ilman Jeesusta niin mä en tiedä missä mä olisin. Joo, hei, ennen viimeistä kysymystä kysyn vielä teiltä toiseksi viimeisen kysymyksen, eli vielä nimi, koko nimi ja sitten ikä. Aittonimen Jyri ja 22, syyskuulla 23. Jaha, tietenkin. Antsi Jonatan Semeikka 15. Ella Kankare 16. Ann-Maria Kärkkälä 15. Hyvä. Seurakunta. Käytte siellä kokouksissa ja nuorten illoissa ja muutenkin hyvin pitkälle. On kaikenmoista toimintaa, missä olette mukana. Mitä seurakunta merkitsee teille? Aloitetaan vaikka naisista. No, siellä on tosi paljon kavereita ja siellä saa yhdessä kavereiden kanssa kohdata Jeesusta ja muut. Se on mun perhe. Se on toinen perhe. Perhe ja kasvupaikka. Toinen koti, paikka, missä mä voin palvella Herraa tietenkin koko elämälläni muuallakin. Semmoinen latauspaikka, missä saa aina tulla ja kertoo Herralle asioita. Ja niin, toinen koti. Hyvä. Mentiin kouluun ja menin siihen naapurikuntaan Kuruun, joka on myös lähes yhtä metsävaltaista maisemaa kuin tämä Sodankylä. Menin sinne kouluun ja mä asuin siellä viikot. Isä ja äiti kyllä vähän meinasta, kuinka mä siellä pärjään, mutta mä tiesin, että mä pärjään, kun Jeesus on mun kanssa. Ja sain siellä todistaa kavereille ja kertoa heille, että Jeesus on mun elämäni Herra ja hän pitää minusta huolta ja on antanut mun synnit anteeksi. Ja siitä lähtien mä oon saanut tällä tiellä kulkea. Ja oon siitä tosi kiitollinen Jumalalle, että hän on pelastanut minut. Mä oon asunut 8 vuotta mun elämässä tuolla ulkomailla. Ja sitten kun me muutettiin tänne Suomeen, niin mun elämä muuttui ihan totaalisesti. Kaikki muuttui. Koulussa oli hankalaa, se oli ihan erilaista. Luokalla oli 20 oppilasta, on tottunut, että on yksin luokalla tai sitten on vain yksi luokkakaveri. Niin kuin kaikki normaalit elämän asiat muuttui ihan toisenlaiseksi. Ja sitten niin kuin itsekin muuttui, ei henkisesti, vaan myös fyysisesti. Ja yritti niin kuin esittää jotakin, mitä ei ollut. Ja
Mutta sitten tässä muutama kuukausi sitten mä tein sen ratkaisun, että en mä niinku pysty elämään tätä enää. Että nyt kun mä aloitan yläasteella, niin mitäköhän sielläkin sitten tulee vastaan. Kaikki muuttuu ihan toisenlaiseksi taas kerran. Ja niinku piti oikeasti tehdä se valinta, että kumpaa jatkaa. Ja mä sitten valittiin sen Jumalan, että kun se pystyy auttamaan mua. Se pystyy auttamaan ihan pienissä suurissakin asioissa. Se on niin kuin varjelee mua kaikilta pahalta. Ja sitten mulla on täällä tämmönen Raamatun kohta, mistä mä tykkään tosi paljon. Se on psalmi 89, jae 6-15. Taivaat ylistävät sinun ihmeitäsi, Herra. Taivaan joukot sinun uskollisuuttasi. Ei kukaan korkeuksissa ole Herran vertainen, ei kukaan hänen kaltaisensa Jumalien joukossa. Hän on Jumala, jonka edessä taivaat ja pyhät vapisevat, jota kaikki hänen ympärillään pelkäävät ja palvovat. Herra, kaikkivaltias Jumala, kuka on sinun kaltaisesi? Herra, sinä olet väkevä, olet kaikessa uskollinen. Sinä hallitset meren pauhun, tyynnytät aaltojen tyrskyn. Sinä iskit hengiltä Rahabin syvyyksien pedon, löit väkevällä kädelläsi vihollisen haajalle. Sinun on taivas ja sinun on maa. Sinä olet perustanut maanpiirin ja kaiken, mitä siinä on. Pohjoisen ja etelän sinä olet luonut. Tabor ja Hermon ylistävät sinun nimeäsi. Käsivartesi on voimaa täynnä. Kätesi on voittoisa ja väkevä. Vanhurskaus ja oikeus ovat valtaistuimesi perusta. Armo ja uskollisuus ovat sinun palvelijasi. Tämä niinku rohkaisi mua siihen, että niinku, tämä on se, mitä mä haluan niinku, tehdä, palvella vaan sua ja, tai Jumalaa ja niinku, ihan oikeasti seurata sitä ja tulla lähemmäksi sitä. Ja sitten mulla on tosi monesti tapahtunut kouluskin silleen, että mulla on ollut sellainen pieni liekki, mikä on palannut, mutta sen on aina koulussa kätkenyt vakan alle. Sen takia, että pelkää, että mitäköhän kaikki mun kaverit sanoo mulle, mitäkö hänen niinku, tekee, työntääkö ne taas mun lumihankeen tai jotain tällaista. Ja, mutta pitäisi niinku, oikeasti uskaltaa ottaa se suojakupu tai se siitä pienen liekin päältä ja antaa sen kasvaa ihan suuremmaksi ja suuremmaksi ja näyttää niin kuin luokkakavereille ja toisillekin kavereille, että kuinka Jumala on hyvä. Aamen. Joku rakkaudesta laulaa suurenmoisin sävelin. Joku toinen teesi naulaa kaupunkimme portteihin. Joku soittaa sormin herkin lohdutusta ikävää. Ja kuka toivon merkin piirtää pimeää. Joku laulaa sotaa vastaan stadionin täyteensä. Toinen tahtoo ainoastaan itseänsä toteuttaa. Joku maalaa taivaan rantaa, kai sekin on okei. Vaan mikä silloin kantaa, kun mikään kannaa ei. Kyynelistä, joita maa on tulvillaan. Toinen laulaa vaikka mistä, kunhan siitä maksetaan. Jossain jumarallit raikaa, kai se joskus helpottaa. Vaan kuka tappaa aikaa loputtomiin. On niin trendikästä varmaan laulaa ihmissuhteista. Ja joskus arjen harmaan pelastaa vain kitara. Joku laulaa hauskoin viimein ja kansa hymyilee. Vaan mikä täällä viimein mitään merkitsee. Minä
Minun kohdalla oli, no, minä uskon, että se oli Jumalan suuri sallimus, vaan että sai tarpeeksi hakata omaa päätänsä seinään. Niin kuin mä oon ihan kirjaimellisestikin erinäisissä kolareissa sun muussa vastaavassa. Ja Jumala kuitenkin aina varjeli ja siunasi omaansa. Tosiaan sanoin, että se on niin suuri siunaus, että kun suorastaan varjeluskin, kun syntyi uskovaiseen kotiin, niin kerran on antanut elämänsä Jeesukselle, niin hän pitää sitä kiinni, eikä varmasti päästä irti, vaikka sitä itsekin vähän rimpuulisi. Niin oikein tosissaan, niin kuin minäkin monta kertaa yritin, että varmasti en sitten kyllä kirkkoomme ikänä, että ja korkeintaan puhutaan uskosta Jeesuksesta, niin mielellään niin kuin, vähän niin kuin vinoilla, kun tiedän kumminkin jotain näistä asioista. Ja, no, elämä johti sillä lailla, että se jotenkin pysähtyi, sanotaan 3 vuotta sitten kirjaimellisesti, kun olin aika lailla sillä lailla suht vakavassa kolarissa tuolla Yhdysvaltojen puolella. Ja Helsingin päässä kipuiltiin vielä jonkin aikaa ja oltiin no, erittäin katkeria ja katkerimpia kuin koskaan varmaan elämässään, kun tämmöisenkin kolariin Jumala antoi mun elämään, niin siis mä syytin häntä joka asiasta, vaikka nyt sillä lailla niin mitenkään toteuttanut hänen käskyjään. Elämä meni sillä lailla, että tasan vuosi sitten elokuussa palasin Kihniölle, sillä lailla hän niin kuin vaan morjestaa vähän niin kuin, vanhempia tuolla ja vähän kototorpalla tekee jotain askareita, siinä on jotain remonttia ja sitten vähän noita elohommeja tuolla lailla. Ja se nyt meni sillä lailla, että jotenkin sitten juutuin sinne kotikonnulle sillä lailla, jotenkin kiinnyin siihen niin nopeasti sillä lailla, vaikka seurakunta ei mennytkään. Että siinä sitten kuitenkin puntaroi, että mitä siitä maailman hauskasta touhusta että jäi itselle käteen. Että eikä se nyt loppujen lopuksi jäänyt mitään muuta oikeastaan, mutta kuin vähän arpia ja paljon haavoja. Mutta on niin helppo muistaa, että uskoa vain ainoastaan, ei tarvitse lukea mitään kirjoja tai tietosanakirjoja tai mitä muutakaan. Uskoa ainoastaan, niin se perustuu niin vahvasti siihen, että itse on ihan sama, minkämoinen rääpäli sitä on, mutta kun uskot ainoastaan ja luotat siihen, että sä oot antanut elämässä Herralle ja hän kyllä pitää susta huolen niin kuin aina ennenkin ja sun ei tarvitse mitään muuta tehdä, että kun pääsee, että sulla on niin kuin, se on niin valtava tunne, kun sulla on puserona alla asia kunnassa ja sä uskot Jumalaa. Hän on sun pelastanut, hän vie sut kerran taivaan kotiin. Muuta sun ei tarvitse tietää, niin sillä selviää huomisesta. Siitä ei tarvitse mitään muuta ei tarvitse elämässä tietää, kun uskot ainoastaan, sillä pärjää. Siunasta teille kaikille. Mä oon syntynyt uskovaiseen perheeseen ja oon saanut tehdä uskoratkaisun 7- tai 8-vuotiaana meidän seurakunnan lasten leirillä. Että en ole mitenkään kauheasti tuo maailmassa mennyt. Mutta se, mitä mä niinku todistan tässä, on se, että mä pari päivää ennen tätä matkaa näin semmoinen unen, missä niinku vihollinen hirveästi niinku jahtos. Mä olin ihan paniikissa, että mitä mä teen. Ja se oli ihan hirveä uni. Mä olin varmasti kierskelin hirveästi siellä sängyssä ja olin ihan paniikissa. Se koko ajan niin kuin meni mun ympärille ja jahtos mua ja mä juoksin niin kuin karkuun sitä. Ja sitten mä tavallaan havahduin siitä unesta, että hetkonen, että ei mulla ole mitään hätää, että Jeesus on mun turvana. Että se suojelee multa ihan mitä vaan niin kuin kaikelta, että ei mun tarvi niin kuin pelätä mitään. Että mä oon suojassa ihan kaikelta tapahtuu, mitä tapahtuu tässä maailmassa ja mun elämässä. Niin mä voin aina luottaa Jeesukseen ja Kristukseen ja kaikki tässä teltassa voi saada sen saman turvan. Ei mulla muuta. Kaikki sodankyläläiset, jotka olette äänenkantomatkan päässä.
Me olemme tuolta Kihniöltä nuorisokuoroa laulamassa tässä tänä päivähetkenä Jeesuksesta, joka on antanut meille ja nuorille aivan uuden elämän. Ja niin kuin lauluntekijä sanoi, olen saanut syntini anteeksi, olen syntynyt uudesti. Laulamme ja kerromme Jeesuksesta, joka haluaa pelastaa sinut, rakastaa sinua ja haluaa antaa sinulle uuden elämän Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja nyt pidemmittä puheitta, tervetuloa tähän laulu- ja musiikkihetkeen. Vaikka elämä meni hyvin ja oli urheiluharrastuksia ja niin poispäin, oli ystäviä ja oli tietty asema siinä omassa kaveripiirissä ja niin poispäin. Ja koulu meni ihan mallikkaasti ja näin. Mutta kuitenkin siellä oli jo jonkinlainen tyhjyys kuitenkin munkin elämässä. Ja mä koin sen niin voimakkaasti, että sitten kun mä tulin uskoon, niin mä huomasin, että kun Raamattu sanoo, että evankeliumissa on Jumalan voima, niin mä oon oikein huomannut, että kun me ajatellaan oikein Jeesuksenkin elämää, niin mietipä oikein, että kuinka paljon hän oikein teki hyvää. Niin kuin Raamattu sanoo, hän vaelsi päällä maan ja teki kaikkea hyvää. Ja mä en ymmärrä, kuinka joku ihminen voi vielä halveksua ja solvata tätä suurta mestaria, joka teki hyvää täällä maanpäin. Hän halusi jokaiselle hyvää. Tänä päivänäkin, vaikka me emme näe häntä aisteillamme, hän silti haluaa hyvää. Ja hän on mun elämässä tehnyt todella paljon hyvää. Mä saan olla kiitollinen kaikesta hyvästä, mitä hän on niin mun elämässä saanut todella aikaan. Eräänäkin päivänä tuolla Virroilla, kun me oltiin nuorten kanssa siellä kadulla laulamassa, ja mä näin yhden juopon siellä penkillä, niin tiedätkö, mä koin todella voimakkaasti, että Jeesus sanoi mulle, mene sen juopon luokse, vaihda sen kanssa muutama sana ja vie sille samalla lasillinen mehua. Niin tiedätkö, kun mä menin sen luokse, olin kuule todella lähellä, että ruvennut itkemään. Koska siinä on se Jumalan voima, että me otetaan Jeesus meidän elämään vastaan, aletaan tekemään hyvää. Sillä hyvyydellä ja rakkauden tuottamisella on valtavat vaikutukset, uskottaa jälä. Mä voin kuulostaa sun mielestä aika hullulta ja fanaattiselta kristityltä, mutta mä oon ihan tosissani hei, uskottaa jälä. Tervetuloa tutustumaan elämään, jos Jeesus on numero yksi. Monet näistä nuorista ovat kohdanneet Jeesuksen jo hyvin nuorena. Ja nyt kysyn tässä tältä kuoron johtajalta Roosalta, Roosa Oksaselta. Milloin sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle ja olet tehnyt tämmöistä ratkaisua henkilökohtaisesti Jeesuksen puoleen? Onko se ollut aikuisiässä tässä nuoruuden iässä vai vähän nuorempana vielä lapsuusiässä? Se oli vähän nuorempana, 11-12-vuotiaana. Mä olin kotona ja sitten mä aloin miettiä näitä asioita, että vitsi, että pääsinköhän mä taivaaseen ollenkaan. Ja sit mä alkoi pelottaa se asia, niin sitten mä pyysin mun isoveliä, että jos se vois rukoilla mun puolesta, mä saisin kaikki synnit anteeksi ja saisin tulla oikein Jeesuksen omaksi. Ja siinä sitten mun veli rukoili mun puolesta ja siinä sitten sain tulla uskoon ja sillä tiellä on pysytty. No sä johdat nyt tätä nuorisokuoroa. Mitä sulle merkitsee tämä evankeliumin eteenpäin vieminen, laulaminen ja yleensä tämä kuorotoiminta? Koetko sen mielekkäänä ja semmoisena siunattuna asiana? Kyllä, tämä on tosi mahtava juttu, että me saadaan tälleen evankelioida kaikille ihmisille tästä mahtavasta asiasta. Ja muutenkin koko Jeesus, niin se merkitsee mun elämässä tosi paljon, oikeastaan niin kuin kaikki. Et se on vaan niin mahtava juttu, että mä saan turvata siihen aina. Saan aina, kun mulla on murheita ja iloa, niin mä saan aina kääntyä sen puoleen. Ja Jeesus johdattaa, me rukoillaan. Ei tarvitse mistään murehtia eikä mitään, vaan saadaan vaan olla hänen hellässä huomassa ja se hoitaa kaikki asiat. Ja kyllä tää on mahtava juttu. Jeesus rakastaa sinua ja nuoret vielä laulavat sinulle. Ja Jeesus haluaa antaa sinulle, hyvä sodankyläläinen, parhaimman kokemuksen elämässäsi, mitä koskaan olet saanut, on se, että otat Jeesuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana ja saat kokea, kuinka sinun synnit annetaan anteeksi ja sinulla on iankaikkinen elämä Jumalan luona taivaassa. Ja tämäkin elämä, tämä matka, joka sinulla on vielä jäljellä,
kohti ikuisuutta, joka meillä kaikilla on edessä. Se saa uuden näkökulman sinun elämääsi. Ja saat voiman taistella tässä ajassa olevaa pimeyttä, pahuutta ja syntiä vastaan, joka näyttää, että se vain lisääntyy ja Jumalan valtakunta tulee. Siunausta sinulle ja hyvää päivän jatkoa ja tervetuloa Lokkaan telttajuhlille. Jumala sinua siunatkoon ja muista, tämä on elämäsi tärkein ja jokaisen elämän tärkein asia, löytää Jeesus omakohtaisena pelastajana. Nyt näyttää siltä, että Lokassa on väkimäärä tuplaantunut. Mä kuulin tänään, että täällä asustaa 100 henkeä ja nyt on tullut toiset 100 lisää. Tervetuloa kaikki kihniöläiset, sodankyläläiset. Pitää mainospuheen, lyhyen mainospuheen. Mä tiedän, Erkki puhuu vaikka koko illan, mutta, mutta lyhyt mainospuhe. Sähän tuon Lokka Yrjön kanssa sait, oliko se taimen, iso taimen juuri. Kalamiehille, tuu pitää mainospuhe nyt. Kuuluuko tästä joo? Kaikki kihniöläiset varmaan jo tunteekin minut niin vilimien perusteella, jos ei muuten. Ja, tai 8,970 grammia. Ja se verestämättömänä olisi painanut se 9 kiloa takuulla vähän ylikin. Ja, no, siitä valokuvia, jos joku haluaa katsoa, niin Facebookissa löytyy. Niin, näkee, sieltä näkee kuvaa. Yllätys, yllätys. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho ohra vaivais koivutkin. Tuon usein tuntenut on raskahasti. Kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahto kuolta ja suuri surkastua alhaisiin? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kantelee? Miks miestä täällä kaikkialla katuu? Vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meil ukkoina jo syntyy sylilapset. Ja nuori mies on hautaan valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen on vanhuuden. Miksi urakäskyä en veren vietin? Vaan kansain kohtaloita huokailen. Vastaus vain yksi, Lapin suvi. Sitä tellessa mieli apeutuu.
ja turvaisa on rinne tunturin havisten hän. Haluamme semmoinen henkilökohtainen historiikki nyt. Me viime vuonna kuultiin Pertti Lokan kertomana semmoista asiatietoa, mutta sulla on nyt paljon muistissa asioita sodan jälkeen ja sä oot tutkinut ja kirjoittanut. Tule kertomaan niistä meille nyt lyhyesti. Lauri puhuu kans vaikka koko illan. Minä nimittäin en ole kyllä mikään himopuhuja, niin kuin spiikkeri yritti esittää. Joka tapauksessa minulla haluttaisiin, kun toivon mukaan nämä hienot Kihniön vieraat palaavat tänne vielä, että tekisitte sellaisen matkan, jossa olisi mukana myöskin tämä erikoinen Metsolan maa. Se on kyllä ainutlaatuinen paikka, minun mielestä ainakin. Se sykähdyttää, minkä takia joku ihminen on mennyt 1800-luvulla sinne vaaran lakeen ja ryhtynyt raivaamaan peltoa. Se on ollut valtava kivimäärä, minkä tämä ihminen on sieltä aijaksi latunut sen pellon ympärille. Ja tarina kertoo sitten vielä, että sinne on jäänyt joku vaimo lapsineen yksin ja tuskastunut varmasti, kun ruoka on loppunut ja on sitten pakannut kuitenkin nämä lapset rekeensä ja lähtenyt vetämään muteniaan, joka oli lähin kylä. Mutta tuikkas kuitenkin katkerana sen onnettoman asumuksen tuleen, josta vielä kaiken kukkuraksi tarina kertoo, hän juoksi takaisin siihen palavaan rakennukseen pelastaakseen äimä, ja tiedätte, jolla neulotaan nahkaa esimerkiksi. Varmasti mä en voi arvata, kuinka moni nuori tietää tämän äimän, mikä se on. Speak up, the cool is just how far we have to fall.
Seuraavaksi Tiina herra tulee puhumaan ja päättämään tämän tilaisuuden. Ole hyvä. Hyvää iltaa teille kaikille. Se oli todella hyvä ja puhutteleva. Jälleen kerran toi draama. Mä en nähnyt sen jo ainakin 2-3 kertaa. Ja se on yhtä puhutteleva joka kerta. Millainen Jumala on tuon draaman perusteella? Me selkeästi nähtiin, mitä isä voi tehdä. Samuelin kirjassa sanotaan näin, ensimmäisessä Samuelin kirjassa sanotaan näin sen 15. luvussa, jakeessa 29. Ja hän, joka on Israelin kunnia, ei valhettele eikä kadu, sillä hän ei ole ihminen, että hän katuisi. Jumala ei koskaan valehtele, niin kuin me näimme äsken. Mitä voi tämä aika tuoda mukanaan? Alkoholia, viinaa, huumeita, valheita, rahaa. Kaikkea sitä, mutta Jumala ei koskaan valehtele. Hän ei koskaan kadu sitä, mitä hän on tehnyt. Jumala on vanhurskas. Raamattu sanoo, että hän vanhurskauttaa ihmisen vapaaksi ja hurskaaksi. Hän julistaa meidät synnittömiksi, niin sinut kuin minutkin. Ei omin teoin, ei omin voimavaroin, vaan Jeesus vapauttaa sinut vanhurskaaksi, syyttömäksi. Jumala on se, joka punnitsee ihmisen teot nimenomaan oikeamielisesti. Kukaan meistä ei Jumalan edessä joudu epäoikeudenmukaiseen vaakaan. Te muistatte varmasti jokainen, että on se vaaka, joka on tasapainossa tai epätasapainossa. Jumala edessä meistä kukaan ei joudu epätasapainoiseen vaakaan. Hän punnitsee oikeudenmukaisesti. Ehkä täällä on joku, joka olet ajatellut, että kelpaanko mä Jumalalle tällaisena? Kelpaatko sä Jumalalle tällaisena? Tiedätkö, Jeesus rakastaa sua juuri sellaisena kuin sä olet. Juuri sellaisena kuin sinä olet. Hän ei pyydä sinua muuttumaan, koska hän rakastaa sinua. Psalmissa 23 sanotaan se jakeessa 4, että vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinun vitsasi ja sauvasi lohduttavat minua. On valtavaa tietää se, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, on se, joka totisesti lohduttaa. Ei kukaan muu. Ei kukaan eikä mikään voi tarjota sitä, mitä Jeesus sun elämääsi tarjoaa. Ja me nähtiin äsken hyvin koskettavasti tuossa draamassa, että rakkaus, mitä rakkaus voi tuoda. Ystävyyssuhteet, ihmissuhteet, ehkä nuorilla ne seurustelusuhteet. Mitä on rakkaus? Se rikkoo ja repii ihmistä. Mutta Raamattu sanoo, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaa. Ei tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan maailman. Kun sinä uskot, hän pelastaa. Hän antaa sulle ihan kaikki sen elämän. Paljon paremman elämän kuin mitä sulla tähän saakka on ollut, jos sä et Jeesusta ole tuntenut. Raamattu sanoo myös näin, että jolla ei ole poikaa, sillä ei ole elämää. Tiedätkö sellainen kirkollinen, sellainen elämä, sellainen tavanomainen elämä, sellainen tavoissa eläminen, ei tuo sinulle mitään. Mutta kun Jeesus tulee sun sydämeesi, sinä tiedät, että sinulla on elämä ja vain poika tekee vapaaksi. Mutta millainen on Jeesus? Hän on myös laupias. Raamattu kertoo samarialaisesta miehestä, joka joutui ryövärien käsiin, ja miten pappi ja leviläinen meni hänen ohitseen. Mutta tuli samarialainen mies tuon, joka tuli tuolla tiellä vastaan ja otti tuon miehen, joka oli joutunut ryövärin käsiin, niin tuo samarialainen mies vei tuon miehen majataloon. Ja
hän vei hänet ja sanoi, että hoitakaa tämä mies, kunnes minä palaan, että kaikki minä maksan, mikä teiltä kuluu. Hän oli mies Jumalan kaltainen. Jeesus kysyy sinulta tänä iltana, tahdotko sinäkin olla hänen kaltaisensa? Tahdotko sinä olla hänen kaltaisensa? Tahdotko sinä tulla tällaisenaan hänen luokseen? Hän rakastaa sinua, jokaista meitä. Ennen kaikkea rukoilen sitä, että saako Jumala vaikuttaa meissä sitä rakkautta, jonka vain Jeesus voi antaa. Sillä tiedätkö, tuo rakkaus, joka Jumalalla on, ja se, mikä rakkaus on Jeesuksella, niin tiedätkö, se parantaa. Se parantaa meidän sisäiset haavat. Ehkä täällä on joku, jolla on sydämessään rikkinäinen elämä takana. Mutta tiedätkö, Jeesus voi sinut parantaa. Hän voi sinut eheyttää. Hän voi sinut korjata. Tiedätkö, kun mä tulin uskoon, niin mä näin maailman. Mä näin, tiedätkö, nuo puutkin ihan erilaisina. Ei sitä tee ihminen, vaan sen tekee Jumala. Ainoastaan Jumala voi tehdä sen, että näkee myös toiset ihmiset erilaisena kuin ennen uskoon tuloaan. Jos sä olet ehkä särkynyt rikkinäinen tänä iltana, tule Jeesuksen luo. Sillä on siunattu olla rikkinäinen, koska hän voi tehdä meistä eheitä. Hän voi antaa sun elämääsi uuden sisällön. Hän voi antaa ja tehdä sun elämästäsi elämisen arvoisen. Ystäväni, elämisen arvoisen. Sä voit täällä hengailla, sulla voi olla hauskaa. Mutta Jeesus, vain Jeesus, on se, joka tekee sun elämästäsi elämisen arvoisen. Ja sen siunauksen, joka sun elämässä voi tulla myös täällä ajassa, vain hän voi sen antaa. Amen. Herra, kiitos, että me saamme käydä sun eteesi. Herra, kiitos siitä, Isä, että sä olet tänä iltana puhunut meille sun sanasi kautta, Herra, näytelmien ja todistusten kautta, Herra. Kiitos siitä, Isä, että sinun sanasi on niin ja aamen. Herra, kiitos, että tänä iltana kohtaat, Herra, meistä jokaista, Isä. Kiitos siitä, Isä, että sinä näet, jos tässä teltassa on joku, joka todella etsii sinua, Herra, joka kamppailee elämänsä vaikeuksissa, kivuissa ja ahdistuksissa. Herra, kiitos, että sinä ilmestyt. Herra, kiitos, että sinä puutut, Herra, tällaisen ihmisen elämään. Jos täällä on tänä iltana joku, joka todella tarvitsee tesi rukousta, sä voit nostaa kätesi Herran eteen. Hän näkee kyllä. On monia käsiä, jotka nousee Jumalan kasvojen eteen. Herra näkee ja tietää. Ja hän totisesti vastaa. Sillä katso, Jumalan henki totisesti ilmestyy ja vaikuttaa sinun elämässäsi. Ja te tulette näkemään. Katso, ne, jotka rukoilevat, ne myös saavat nähdä Jumalan kirkkauden. Ja katso sinä, joka olet totisesti etsinyt ja kysynyt, mitä minun tulee tehdä ja mikä on minun elämäni suunta. Katso, Herra sanoo sinulle, katso, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja joka minun luokseni tulee, hän totisesti ei kadu. Kiitos, Isä, että sinä, Herra, näet käden kohotukset ja kaikki, mitä niiden taakse kätkeytyy. Kiitos, Isä, että sinä ilmestyt. Ja kiitos, että sinä myös vastaat. Sinä, Isä, vastaat ajallasi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ristis ruo tänään askeleen. Käsisi joutuin taipaan vapauteen. En saas pieneks kasvassaan tuntea uudestaan.
vaikeaa on tulla eteen muisten meisten. Taisi todistaa, että onnistunut on. En voi sanoa enempää, elämäni käsis Saisko poron kevennyksen, kun se on niin hauska? Totta kai, se on niin ihan tervetullut tähän aikaan päivästä. Mikä? Poroannos. Saisko poron kevennyksen? Se on niin kivaa Jukalta. Saisko poron kevennyksen, kun se on niin hauska? Saisko poron kevennyksen? Saisko sen porokevennyksen, kun se oli niin hauska? Saisko sen porokevennyksen? Tai jos on sanomaan niin. Mm. No niin. Porokevennyksen. Passu. Saisko porokevennyksen? Saisinko sen porokevennyksen, kun se on niin kiva? Saisinko sen poron kevennykseen, kun se on niin ihanaa? Saisinko poron kevennykseen, se on niin ihana. Kyllä aika huono. Ihan matalalla. Niina. Kato siis alaskin. Kato, kun on ihan tuota rajuvaa.
Tuleekohan tämmöisestä se syöksyvirtaus? On kyllä erikoinen. Ei oo ikinä. Ihminen on kuulkaa pieni. Niinpä. Jumalaa suuri ja ihminen on pieni. Missattiinko me koko juttu? Me nyt kohotamme.
kiitetään sun suuruudesta. Me kiitetään sun hyvästä tahdosta meitä jokaista kohtaa. Herra, oikein rukoilet, että sun henke saisi vallata meidän sydämemme yhä uudestaan ja uudestaan. Tule pyhä henki ja täytä meidät. Täytä niin, että me voisimme joka päivä loistaa kirkkana valona maailmaa.